tällä mun kanavalla on tietenkin aika paljon erilaisia seuraajia ja osa on seksiä. Tietenkin paljon pienempi joukko on niitä yli 18. Niin mulla on sillä tavalla kokemusta myynnistä, mut niinku mä oon ite myynyt aika paljon kokaiinia ja muuta kamaa. Ihan sama mitä. Ne tulee sun oven taakse, avaat ovea ja heität sisään. Puhutaan varmasti miljoonista euroista. Mä oon aika iso tekijä. Mä oon paras omassa lajissa. Jonkun täytyy tehdä sitä rahaa. Lajihan on äärimmäisen pieni Suomessa. Meillä on todella vähän harrastajia. Ja tietenkin se taso on yksi merkittävä tekijä siinä. Ja sitten kun ne ottaa sen kokolan, siellä on ihan pieni murto, eivät saa juuri mitään. Kannattaa ihmeessä käydä kokeilemaan, että se ei ihan hirveästi maksa se aloitus. En tiedä. Toivottavasti pystyy semmoista tulevaisuudessa suunnittelemassa ainakin. Mutta sä oot sun oma manageri, sä oot myyjä, sä oot niinku toimitusjohtaja, sä oot samaan aikaan ihan kaikkea. Ja se tavallaan vapauttaa sitä aivokapasiteettia. Toki leikkuri on se huono puoli, eli jos sä et just pääse sen leikkurin ohi tavallaan, niin sit sä jäät huomattavasti pienemmälle tavallaan tilille sillä, että mikään ei ole juuri sitä hetkauta. Ja tämähän on sitten vähän niinku haastava tilanne, mutta ehkä se on se juttu, että kaikkihan tätä tekisi, jos se olisi niinku helppoa. Ja mä itse kyllä nautin siitä tavallaan siitä tilanteesta, että mä oon vähän niinku koko ajan vaikeuksissa. Mä enemmänkin keskityn siihen tekemiseen, enkä siihen rahapuoleen. Puet päälle ja lähdet lenkille.